Nyt päällä on ja vastaanotovaikeudet jatkuvat. Pallo tulee nyt helppona pallokerhojen puolelle ja siitä pääsee Rymanpelle rakentamaan. Jai, mikä paukku lähtee Fordilta. Tilanne tasa 4-4. Katsokaapa. Urheilijan lyönti. Saata joutua perumaan sanani sitten heti kättelyssä, ettei Ford tänään paljon passeja saa, hyvin jos noin hyvin toimii. Ja niin, se on etumatka otettu kiinni. Rymanpelle jatkaa 4-4. Nyt hyvä vastaanotto Koljoseltaa. Kutospaikalle pelataan, kutospaikalta tulee Fabrice. Hänen lyöntinsä kuitenkin pitkäksi ja hups, keikkaa. Vierasjoukkueen siirtynyt johtoon. Uskomaton viiden nousu. Pisteen putki Heidi Rovanperän syötöllä. Lukemat nyt taululla vieraille 5-4. Haapakoski siis Haapakoski jatkaa edelleen aloittajan paikalla ja vastaanotto Koljonen pientä haparointia siinä on. Sitten hyvä puolustus tuohon palloon tulee. Ja nyt laitetaan laidasta sitten ratkaisijan paikkaan ja hän on Mari Räsänen, joka tekee jo toisen henkilökohtaisen pisteen, yhden tehnyt torjumalla, toisen tekee nyt sitten lyömällä pallon torjunnasta leveäksi. Ja näin 6-4 tilanteessa pallokarhut johtaa. Iloista Pohjois-Karjalasta vähän pohjoisempaan siirtynyt Räsänen aloittelu myöskin hyvin. Sitten puolestaan Uunila. Uunila laittaa verkkonahan kautta palloa kenttään. Joukkueen kapteeni Maria Uunila ja tästä vielä nähdään. Noin ja torjunta vielä verkossa kaupan päälle. Siitä syöttövuoro kotijoukkueelle. 17-vuotias Jossu Johanna Pekkarinen tulee syöttämään ja joko nousisi. Yrkkään nosto 3 metriin. Takapassi Rovanperältä. Sieltä yrittää sitten Haapakoski ja löysä on Haapakosken lyönti. Se painuu rajojen ulkopuolelle ja kovin köykäisesti homma lähtenyt käyntiin vielä. Ei osu kunnolla käteen tuo hyökkäys ja näin saa Johanna Pekkarinen pistolablokilta jatkaa tuota aloittajan hommaa. Laitaan pelataan Räsäselle ja sieltä napataan kyllä Mari Räsänen tyylikkästi kiinni hyvällä torjunnalla 8-6. Anteeksi 8-6 kyllä. Aija Pekkarinen siihen rakentaa laitaan komean torjunnan Maria Uunila vieressä ja 7-6. Kyllä 7-6. Näin se on tuo tilanne, vaikka jo vähän tuossa katselin tilasta tulosta ollut, että hetkinen. Näillä mennään. Näillä mennään.